Roikka myrryhmä lämmin sille illan teeman mukaisesti 1900 metriä eli maili. Enintään 30 000 voittaneille hevosille on käsiohjelman mukainen lähtöauton liikkeellä ja starttiin matkaa runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään kolme Roisko Hervahdvasti liikkeelle hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Yksi on White Star johtavan kantaan, 4 Wall Street Kameri johtavan rinnalle ja tämän rinnalla hehkuttaa 5 maassa takaa kolmatta. Havittelee paikkaa johtavan rinnalla, mutta se ei ole tarjolla, sillä 4 Wall Street Kameri haluaa olla siellä ja hakee nyt saman tien kärkipaikan, kun ollaan kaartumassa etusuoralle. Räväkkä avaus myös amerikkalaisen illan viimeiseen lähtöön tullaan etusuoraan ja 4 Wall Street Kameri jatkaa kärkipaikalla nyt ja vetää avauspuolikkaan aikaan 10,5. Kierros on matkaa maaliin. Johtaman takana 3 Roisko Her, 3 sisällä 1 Arvoat Starnille, sisällä 2 Sand Pirate Oos, se rinnalla 5 maassa taktoista rataa ensimmäisenä. Hylätään 10 Wang Dang Doodle, Jarmo Saarella pitkä laukka numero 10 juoksu hylätty. 6 Dream of Celebrity toisessa ulkona, sisärataa 5.8 Bombard, 13 rataa sen rinnalla puolestaan 12 Jenkke Match, siitä seuraa 11 Tan Popo, tämän takana 9 Astrodome ja 7 New Pro Brotte, sisärataa viimeisenä takasuoraan mennään ja 4 Wall Street Kameri jatkaa kärkipaikalla, se kellottaa 1000 metriä aikaan 12.0. Tasaisen reipasta on menty ja kirit on aloitettu. 6 Dream of Celebrity tulee kolmatta, sitä seuraa kirissä 12 Jenkke Matchen kannoilla kirissä 11 Tan Popo, 3 Roisko Servaa, niin johtama takana olisi iso yllättäjä Toto 64. 4 Wall Street Kameri on kakkossuosikki. Nyt iskee 11 Tan Popo, suosikki on 5 rataa pitkin ja maisema vaihtuu, mutta se vaihtuu myös kärjessä, jossa 3 Roisko Servaa on iskenyt numero 4 Wall Street Kameri rinnalle ja on saamassa yliotteen, kun tullaan loppusuoralle. 3 Roisko Her kärkeen Emma Vären rattaillaan ja tekee saman tien eroa. 4 Wall Street Kameri on kakkosena, sitten tulee vahvassa kirissä kakkossa matsiin numero 2 Sand Pirate Oossekirja, kakkoseksi mykkönen 3 Roisko Her. Viimeinen puolikas yhdeksänteen lähtöön 12.5. Vermo kiittää paikan päälle raveja seuraan. Mä oon tulleet tässäkin myöskin sähköisten medioiden kautta raveja seuranneita. Toivottaa teille tervetulleeksi heti ensi keskiviikkona uudestaan huippuraviurheilun pariin. Ensi keskiviikkona muun muassa Vantaan Energian Voima Liigaa kello 18 tuolloin ravit käyntiin. Lähdön 9 voittajaksi vahvistetaan 3 Roisko Her, Emma Väre, kilometriä aika 12.1. Rose Coger on totta tosiaan tuon Leon Cogerin iso sisko. Leon Coger on Emmalle oikein tuttu ja menestynyt hevonen. Kerro, että mitä, koska näistä aiemminkin jo vähän paljastit, että näissä on jotain samaa ehkäpä hyvässä ja pahassa. Kertaapa vielä, millaisia nämä sisarukset on. No molemmilla on lähtönopeus tosi hyvä valtti, että tämä on parempi ajatus lähiaikana kuin Leo, että tällä on vähän enemmän vaihteita.
Miten sitten lähdön ulkopuolella vissiin välillä, osaavatko koetella hermoja? No Lexa taas on sitten muuten tosi kiva ja semmoinen fiksu ja ei tee mitään tyhmiä juttuja, mutta tää taas on sitten kyllä aika vilkas tuossa kaikessa muussa. Nyt käytti kuitenkin vilkkautta myöskin tuolla raviradalla ensinnäkin tuo lähtökiihdytys. Kerro niistä ratkaisuista. No tarkoitus oli päästä sisäradalle ja päästään Harri siihen eteen ja se suunnitelma meni ihan nappiin. Siinä sitten odoteltiin, että maali lähestyy. Mites tuo kiriin kääntämisen ajankohta, miten se määräytyi? No tuolla takasuoralla mä hetken mietin, että käännänkö vai en, kun tää ei ollut ehkä ihan niin paineissa siinä selässä, mutta sitten mä ajattelin, että pakko se nyt on kääntää, kun tämmönen mahis on tulee. Ja heti kun käänsin siihen rinnalle, niin sitten se lähti itse hyökkäämään. Miten hevonen oikein oli näin mahdottoman hyvä heti suoraan ensimmäiseen yhteiseen? No toivottavasti ollaan osattu tehdä jotain oikein. Mitä tämän kanssa on tehty? Paljon lihashuoltoa ja koitettu vaan totuttaa näihin meidän juttuihin. Hyvin on tottunut. Tästä on varmasti erinomaista jatkaa. Onnittelut. Kiitos paljon. Voittajakehän on saapunut 9. lähdön Toto 64 pelin ja Toto 4 pelin päivän duon päätöskohteiden troikkalähdön sankarittaret 3 Rousko Herri ja Emma Väre. Sen on kasvattanut Mikko ja Timo Leivo. Mikko ja Timo Leivo Sastamalasta myöskin omistavat. Emma Väre siis valmentaa ja ohjasti. Toisen starttiin tälle kaudelle napsahtaa heti voitto tälle 9-vuotiaille Tammelle, joka korjaa ennätystulokset lukemiin 12-1. Voittajaa onnittelemassa Neela ja Heidi. Tuloerehtys 9. lähtöön kuuluu 3 Rosco Herr, 2 Sunpire Toss, 4 Wall Street Comery, 3-2-4, tuloerehtys lähdössä 9. Ja siitä Rosco Herr vielä kunniakierrokselle Emma Väre tarjoili sille auringon tarkan juoksun ja 9-vuotias Tamma kiitti siitä pinkomalla uuteen ennätystulokseen ja hienolla tyylillä pinkoikin. 12-1 uudet ennätyslukemat Rosco Herrille. Vielä kerran onnittelut. Otan saman tien tähän Toto-tulokset 9. lähdöstä. 3 Rosco Herr siis voittajana Emma Väre ohjasti. Voittaja kerroin 18-51. Siellä kertoimet 4-75, 8-66 ja 2-31. Kaksi kerroin yhdistelmälle 235,84. Troikan kerroin yhdistelmälle 324, 3491,93 €. Päivän duo yhdistelmälle 2349,21. Ja Toto 64 rivikin on näin ratkennut. Oikea Toto 64 rivikin.